Hyvää päivää. Tänään on keskiviikko, vapaa päivä ja kotihommia. Mä oon saunassa. Sen mökkireissun jälkeen niin tuli, tai oikeastaan sen aikana jo, lauantai aamupäivällä mä rupesin huomaamaan, että silmiä kutittaa ja silmän ympärys punottaa. Pikkusen ei todellakaan näin pahasti. Mutta nyt on sitten joka aamu sen reissun jälkeen, varsinkin aamuisin, ollut aivan sietämätön kutina silmän ympärillä ja myöskin silmän sisällä. Silmän sisältä ei punota. Ja tällä hetkellä ei kutisekaan, mutta mä en tajua, mikä tämä on. Mulla on yksi veikkaus tähän, ja se on se, että mä perjantai-iltana siellä mökillä, kun piti äkkiä ennen saunaa menoa pestä meikit pois, niin otin siitä käsisaippua pumpusta, saippua, ja pesin sillä silmämeikit pois. Mulla ei mitään muuta selitystä oo. Ja mä veikkaan, että ne tois noissa lomamökeissä saattaa käyttää tuommoisia vähän isompia kemikaalipurkkeja, saippuoita, jotka ei ehkä välttämättä ole tarkoitettu ihan meikin puhistukseen. Joten mulla ei mitään muuta veikkausta kuin, että se tuli siitä, koska se alkoi sitten seuraavana aamuna, aamupäivänä. Me kyllä käytiin kanssa uimassa, että se varmaan vielä sitten pahensi. Ehkä sinne uimaveteen oli laitettu tuplamäärä klooria nyt, kun oli hiihtolomaa ja siellä oli porukkaa, kun muurahaispesässä, niin saattaa olla, että se oli vähän huono yhdistelmä tämä nyt, mutta en tiedä, täytyy katsoa. Mä oon nyt tänä aamuna hain äitiltä korttisonia, niin laitoin vähän korttisonia tohon ja nyt ei ainakaan kutise, mutta on vähän ikävän näköinen ja sitten ei viihtis laittaa mitään meikkiä, koska se varmasti vaan pahentaa asiaa, niin mennään nyt sitten tämmöisenä zombina niin kauan kuin tarve vaatii. Hienoa. Tätä tämä teettää tämä vanhuus, kun tulee aina tuommoisia ihmevaivoja. Mulla ei siis ikinä ollut mitään ongelmaa ihon kanssa. Enempikin niin, että se on ollut rasvainen, mutta joo. Että tämmöstä. Täällä hoituu samalla Jeren koulutehtävät. Jere on vähän flunssassa ollut, niin ollut pari päivää nyt kotona. Kello on jo 1:30. Mä en tiedä, mihin tää päivä on taas mennyt. Mitään en oo tehnyt, paitsi nyt viikannut pyykit. Ja nyt tuli sen verran kahvihimo, että pakko keittää pikakahvit. Mä oon siis ruvennut aina silloin tällöin juon tämmöstä ihan hyvää ja hyvän makuusta ja nopeeta kahvintekoa. Tämmönen pikakahvi. Ja tietysti kahvinkaa tänään naistenpäivältä jääneitä suklaita. Nam nam, on terveellistä. Mä en kuulkaa tiedä, milloin mä oikein saisin aikaiseksi ruveta taas tämmösiin terveellisiin elämäntapoihin. Siis tää on niinku jotenkin raastavaa, kun toisaalta niinku tekis mieli ihan hirveesti aloittaa taas esimerkiksi juokseminen. Mutta mä tiedän, että mä en nyt pysty vielä sitä tekemään, koska mun toi jalkapöytä on vielä sen verran kipeä, että ei siitä mitään tulisi, niin mä haluan nyt niinku parantua ensin kunnolla. Ja sitten mä haluaisin aloittaa taas juoksemisen uudestaan. Muutama vuosi takaperin mä olin aika aktiivinenkin juoksija. Ja huomasi kuinka kunto lähti kohoamaan aika nopeata vauhtia. Ja se juokseminen alkoi tuntua tosi hyvältä. Mä en ole siis ikinä ennen tykännyt juoksemisesta. Mutta kun sitä rupesi tekemään systemaattisesti pieniä pätkiä kerrallaan, niin kunto lähti nousemaan yllättävän nopeasti.
Niin siihen mä nyt tähtään. Mutta pitäisi varmaan käydä hankkia joku kunnon juoksulenkkarit. Ehkä vielä jopa nastoilla. Että pystyis näin kevään kynnyksellä myös juosta tuolla, koska täällä on aika jäistä. Mutta katsotaan, jääkö vaan suunnitelma pohjalle vai aloitanko ihan tosissaan jossain vaiheessa tässä. Kunhan saan jalan kuntoon eka. Peruskoulun jälkeiset fortit menossa. Pikasiivous suoritettu. Oi, tässä muuten näkyy tässä valossa nämä mun silmänaluset. Näyttää ihan zombilta. Mä luulin jo hetki, että ne olis paremmat, mutta ei ne näköjään oo. No. Ihan kiva tämmönen lisä. Vai mitä, Vilma? Kato. Ei, mutta tässä valossa näyttää. Kiva tämmönen lisäboosti naamaa. Ei tarvi laittaa meikkiäkään, kun on valmiiksi meikattu. Mitä, Jere? Et saa sipsiä, nyt on arkipäivä. Joo, mutta pikasiivous tosiaan suoritettu ja me lähdetään nyt Vilmankaan käymään Prismassa katsomassa tota, jos löydettäis Vilmalla joku vaate ristiäisiin ja mun pitäisi saada lisää lankaa, että mä saan jatkaa mun villapaijan tekoa, koska langat on loppu, 2 rullaa on mennyt ja on aika lailla puolessa välissä niin kuin sitä itse vartalo-osaa. Ja tota, joo, sit olisi Villen sisälle haku samalla reissulla. Sitten kotiin tekee ruokaa. Hei poika! Kauppareissu suoritettu ja sinne taas uppos 80, että napsahti vaan. Tulipa tuossa samalla kahtottua tai pantua merkille, että bensan hinta on aika suolainen tällä hetkellä ja ei ihan sovi tälleen työmatkalaiselle toi bensan hinta, kun se alkaa kohta olemaan semmoista 2,5 euroa litra, niin ei oikein naurata. Saattaapi olla, että joutuu ottamaan tuon kauramopon, eli hevosen kohta käyttöön työmatkoja varten, että on varaa kulkea töissä, kun ei nuo palkat tunnu nouseva ollenkaan. Mut joo, ei siitä sen enempää. Pieni nopea esittely meidän ruuista. Ihan vaan spontaanisti ostettiin, mitä nyt mieleen tuli. Eväspuuroa, lasagnetteja ja ensimmäistä kertaa ajateltiin Vilmankaan kokeilla, ei tänään, mutta joku päivä, niin tehdään tämmöisestä mifu-jauhiksesta tehdään lasagnetteja. Tämähän näyttää melkein jauhelihalta, niin ehkä se makuukin on ihan ok. Joo, vähän ruokakermaa, pikkusen kasviksia, nekin jo alkaa olla aika suolaisia hintoja. Mä katsoin, että kurkkuukin maksoi Prismassa jo yli 4 euroa kilo. Herranen aika. Tämäkään joku pelkkää vettä melkein, niin se on kallista se. Mutta vähän pitää rehujakin olla, että pysyy tämä ruokavalio vähän terveellisempänä. Ja nyt mä sain vihdoin ostettua itselleni, paitsi että otinko mä nyt väärää, voi pieru. No toinen on ja toinen ei ole, mutta ei kai se haittaa, vaikka se on vähän erilaista. Sama väri, mutta tätä mun piti ostaa, mutta tää on varmaan joku laittanut väärää, koska tämä ei pitänyt olla tätä, mutta eikö ne ole sama värisiä? Aika lailla, eiköhän se mene villapaitaan. Ja sitten tietysti vähän maitoa. Ja Vilma halusi japanijugurttia. Näin. Nyt ruoan laittoon. Tänään on vuorossa spagettia ja jauhelihakastiketta.
Moikka! Torstaipäivä. Ja kello on 2:30 tai vähän yli ja mä oon tulossa töistä. Saavun kohta tähän parkkipaikalle ja Vilmalla on tänään ratsastustunti, joten tässä ei kerkeä ihan hirveä. Semmonen reilu puoli tuntia kerkeä olla kotona ja sitten taas mennään. Mutta, ei se mitään. Kerran tässä vaan eletään, että pitäähän lastenkin saada nauttia ja harrastaa sitä, mistä itse tykkää. Oli se sitten mikä tahansa harrastus. Onpa ollut päivä tänään. Justiin tuli ovesta sisään. Töistä kun pääsi kotiin, niin kerkes hetke olla sohovalla ja sitten mä luulin, että Vilmalla on ratsastus 4-5, niin mehän sitten hypättiin autoon ja lähdettiin tallille ja mä ajattelin, että mä käyn sillä välin äitillä vähän neulomassa sitä mun villapaitaa ja ettei tarvi kotiin asti ajaa ja mä kerkesin justi asettautua mukavasti siihen sohvalle äitillä ja Vilma soittaa, että joo, että se tunti onkin vasta 6-7 ja no ei siinä auttanut kuin äkkiä hypätä autoon ja hakee Vilma ja ajaa takas kotiin ja äkkiä tehdä ruoka ja laittaa uuniin ja syötiin ja sitten taas autoon, kello oli vähän vajaa 5:30 ja Vilman piti olla 5:30 aikoihin tallilla, niin kaasu pohjassa tallille ja sitten taas äitille, istuin siellä neulomassa 1,5 tuntia ja nyt mä oon tässä. Kello on 7:55 ja iltapala lapsille ja itselleni cocktailpiirakoita. Ootan tässä, että uuni lämpenee ja siivoon samalla tämän kaauksen omaisen tiskipöydän, joka on tässä. Täällä on kaikki taas levällään, koska meillä tehdään töitä, niin kaikki vaan niin kuin jää. Mut joo, jatketaan huomenna taas. Katsotaan, mitä seikkailuja keksitään huomenna. Mulla on ainakin aamuvuoro, niin aloitetaan siitä.